Aurinkoista aamupäivää. Olen Henna Salmela, koulutuspäällikkö AVA-akatemiasta. Ja opiskelijoiden mielenterveysviikon kunniaksi meillä on täällä upea vieras tänään. Jim Koskinen, lämpimästi tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Täällä on aina lämmin tulla takaisin Aavaan, mutta siitä vähän myöhemmin sitten lisää. Se on justiinsa näin. No hei, kerrotaanpas Jim, kuka oot ja mistä tuut ja miten sä löysit meidät AVA-akatemiaan? No niin, tästä pääsee sitten sinne pitkälle tarinatuokiolle sitten, mutta mä oon tosiaan Jim Koskinen, mä oon 23-vuotias myyjä, kaupan-alan ammattilainen, mutta samalla myös toimin tuolla nuorten mielenterveysseura Jeesissä hallituksen varapuheenjohtajana, eli on tämmöinen järjestö, ja kaupan-alan työntekijä, ja mistä tosiaan tuun, niin mä oon asunut koko lapsuudeni Hertsikanrannassa. Hertsikanranta on mulle hyvin läheistä, ja mekin ollaan nyt täällä Herttoniemessä, niin ehkä se oli yksi syy, miksi mä halusin myös Aavaan, että nykyään asun tosiaan siellä Laasalossa, mutta mistä tosiaan tuun, niin täältä Kaakkois-Helsingistä, ja mulla olikin luontevaa se, että kun mä oon täällä koulut käynyt ja asunut täällä, niin sitten löytyi myöskin tämä opiskelu niin kuin paikka sitten täältä, että kaupan-alan lähihenkilötyön oppisopimukseen tulin opiskelemaan ja se sitten suositettiin tuossa viime vuonna ja se on kyllä auttanut aika paljon sit omassa työelämässä sit siellä kaupalalla ja muutenkin sitä omaa johtamista, että kun johtaa järjestöä, johtaa vaikka kaupassa sitä omaa tiimiä, sitä vuoroa, niin totta kai kaikki johtamiskokemus aina auttaa sit sua elämässä ja oppii sit vähän sitä niin löytämään niin itsestään sen parhaamman version johtajana ja semmoisena niin tiimivetäjänä sitten siinä. Mukava kuulla. Kysymykseen. Joo, kyllä. Mukava kuulla. Ja minäkin olen Henna Hertsikasta näin tuttavallisesti, vaikka Simosta onkin kotoisin ja maalainen. Aina vaan. Mutta tämähän on vähän tämmöinen oman kylän paikka sitten. Se on kyllä. Se on kyllä. Yhteishenki. Joo, se on justiinsa näin. No hei, millä tavoin se sun elämäntilanne sitten huomioitiin meillä Avassa opintojen aikana? Sä oot työn ohessa oppisopimuskoulutuksen käynyt, niin kyllä. Siitä lisää. Ehkä semmoista omaa taustaa eka, että mä olin itse lukiopudokas. Mulla oli niitä mielenterveysongelmia nuorempana ja mä joudun jättää lukion kesken. Ja sitten tää oli 2019 joulukuuta about. Ja mä olin just samaan aikaan kuitenkin kauppalalla töissä. Mä päätin, että vaikka kuitenkin kiinnostaisi lukion sijasta semmoinen ammatillinen koulutus ja mä aloin opiskella merkonomiksi, mutta sitten sekin keskeytyi koronan takia ja oli vähän muita. Oli sitten mielenterveyttä vielä sen verran, niin kuin, oli sen verran huono tilanne, että ei pystynyt opiskelemaan vielä, mutta sitten tuossa pari vuotta sitten niin mä pääsin tuonne Konurrantaan töihin tuonne Laasaloon, niin siellä mä sitten puhuttiin kauppiaan kanssa, että hei, et Jim, kun nyt sulla on tämmöinen oma osasto siellä, niin miksi et kävisi semmoista koulutusta, kun sulla oli vielä toisen asteen tutkintoa. Joskus sulla on kiinnostanut lähteä oppisopimuksella opiskelemaan sitten työn ohella sitten on jonkinlaista tutkintoa. Ja sitten kun ollut näissä järjestöhommissa pitkään nuoresta asti ja ollut siellä niin kuin järjestön maailmassa vaikka jossain johtotehtävissä, niin sitten niin kuin, miksei sitten myös kehittää sitä niin kuin työelämäjohtamista sitten samalla, niin sitten tuli oma tutkinto siitä suoritettua samalla ja sai sitten siitä kokemusta ja pystyi hyödyntämään kaupalla työssä asiassa sitä johtamiskokemusta, niin tämä oli mulle ihan niin kuin lottovoitto ja kyllä niin kuin mun mummi oli semmoinen iso esikuva, että hän oli mulle silleen, että Jimmy, sun on pakko jonkinlainen koulutus keksiä nyt tähän elämään, että ihan siitä peruskoululle ei pärjää elämässä, niin mummo oli mulle semmoinen iso esikuva ja hän sitten sai mut myöskin hakemaan tähän Avaan, että silloin kun mä sain oman kämpän, niin mulla mummokin oli silleen, että nyt haet tätä kämppää heti, että tää on sulle ihan unelma juttu, niin mummo oli sama inspiraation kohde, että haisit tänne Avaan opiskelemaan ja semmoinen 1,5 vuotta vietettiin Avassa ja valmistuin viime kesällä, niin kyllä mä muistelen lämmöllä niitä opintopäiviä tässä samassa tilassa, missä me ollaan tälläkin hetkellä. Ilo kuulla ja samoin minäkin lämmöllä sitä muistelen, että ihan jo heitetään jo tässä vaiheessa, koska Jimin osaaminenhan todellakin on vahvaa ja jäi elävästi mielemiksi palaveri kun täällä yleisö seesaltaan taputti konsana, koska se oli kyllä semmoinen show, että jäi kaikille mieleen, että kyllä tämmöinen voimavarakeskeisyys ja vahvuuksien vahvistaminen on ihan oleellinen juttu. No, tuossa kerrotkin vähän ja upeista mummolan muistosta, sama juttu itsellä lämmittää ehdottomasti sydäntä, sieltä on paljon muistoja, niin minkä sä koet erityisen merkityksellistä olevan sulle kuitenkin tästä, jos vähän matkaa nyt peilaatte reflektoit taaksepäin? No kyllä se on se, että kun ihminen on tämmöinen sosiaalinen eläin, jos voi näin sanoa, niin just se, että me tarvitaan semmoisia kohtaamisia. Kaikki, jotka Aspalalla töissä, niin tietää varmasti sen, että kun kohdataan ihmisiä, niin silloin me opitaan paljon uutta. Ja
näin poispäin. Niin kyllä se oli se, että kun täällä oli 30-40 oppilasta samaan aikaan tilassa ja oli vaikka toisesta kaupasta osasto vastaava ja sitten tuli toisesta kaupasta osasto vastaava, niin sitten pääsi niitä vähän niin kuin tsemppaamaan toisiimme ja näin. Että kyllä se, niin kuin se ihmisläheisyys ja semmoinen niin kuin ihmiskontakti on ollut hyvin tärkeää aina tässä opiskelussakin. Ja jos katsoo näitä lähipäiviä, niin aina mä niin kuin lähipäivillä just viihdyin tosi paljon, koska silloin pystyy oikeasti sparrata toisten kanssa ja se opiskelu ihan erilaista sitten, jos on niin kuin fyysisesti tai etänä oppimassa. Että jokaisellahan pitää olla niin kuin tavallaan semmoinen oma mielekäs tapa myöskin oppia, niin mulla oli myöskin ne lähipäivät, koska silloin pystyy oikeasti ammentamaan sitä niin kuin omaa osaamista ja tietoa ja sitten pystyy niin kuin vaihdella niitä niin kuin livenä sunkin kanssa. Että säkin olet semmoinen ilopilleopettaja aina ollutkin, niin just pystyy niin kuin sitten hyödyntämään sitä niin kuin live-osaamista ja kontaktia, niin kyllä ne, niin kuin ne lähipäivät mulla varsinkin niin kuin avassa on jäänyt eniten mieleen. Kiitos palautteesta. Juurikin näin, jo erilaisia oppimisen tapoja. Kyllä. No hei, nyt on tärkeä juttu tämä nuorten mielenterveysseura Jeesi, ja sä oot siellä varapuheenjohtajana, niin kertoisitko vähän siitä enemmän? Joo, mä tosiaan viime vuonna tulin valituksi tähän tehtävään, että aloitin tästä vuoden tammikuussa. Ja mä olin silloin vielä opiskelujen ohjelma, niin tosiaan hallituksen varajäsen, että aikamoinen upgrade sit siitä vähän isompiin saappaisiin. Ja me Jeesissä ollaan semmoinen noin 11 vuotta vanha järjestö, 2014 muistaakseni perustettiin meidän nuorten mielenterveysseura Jeesi ja ollaan valtakunnallinen toimija. Meidän tavoitteena on niin kuin edistää nuorten mielenterveyttä ja niitä mielenterveystaitoja. Eli puhutaan niin kuin näistä ennaltaehkäisevistä niin kuin toimista. Se, että sä opit tunnistamaan vaikka sen, että jos vaikka alkaa väsyttää tai huomaat, että vaikka joka päivä ei olekaan niin kuin hyvä fiilis, niin sä niin kuin hiffaat, että hei, tämä ei olekaan ihan normaali tilanne, että mikä mulla voisi olla. Että no enemmän, niin kuin meillä on enemmän semmoisia niin kuin hyvin matalan kynnyksen ja semmoisia hyvin niin kuin arkisia niin kuin mielenterveysasioista puhutaan, että enemmän niin kuin ehkä me ei ole se niin kuin, vaikka niin kuin terapia antava toimija tai tämmöinen, niin kuin, että me pyritään just siihen niin kuin ennaltaehkäisyyn, että mulla on nimenomaan niin kuin nuorille perustettu järjestö, että jos kaikki tuntee niin kuin mieli ry, niin me ollaan niin kuin siitä vähän niin kuin nuorten oma mieli ry, että tämmöinen hyvä esimerkki. Ja Jeesissä meillä on huipputiimi, siellä on paljon osaajia, meillä on paljon työntekijöitä, jotka tekee kaikenlaisia niin kuin kampanjoita. Meillä on muun muassa vaikka Moody-hanke, mikä kertoo niin kuin rasismin vaikutuksesta mielenterveyteen. Meillä on paljon monikulttuurisia opiskelijoita ja ihmisiä Suomessa, niin vaikka just se, että miten vaikka rasismi vaikuttaa sun mielenterveyteen, niin kaikki niin tämmöisiä erilaisia hankkeita löytyy, mutta painotetaan siitä, että mulla on niin nuorille oleva järjestö ja myöskin sitä kautta niin kuin halutaan niin kuin nyt nuorten omia mielenterveystaitoja kehittää. Että semmoista työtä tässä niin kuin kaupalla ohjelma kuitenkin teen, että leipätyö on siellä, nimenomaan leipätyö siellä kaupalla, mutta sitten tämmöinen järjestötausta löytyy itseltä vahvasti, että mä oon muistaakseni 13-15-vuotiaana aloittanut tämmöisen järjestötoiminnan, niin kyllä sieltä aika monta kokemusvuotta löytyy kanssa. Ilmankos olet kokemusasiantuntija ja alkaa jo hengästyttää, että miten Jimillä ne vuorokauden tunnit riittää, mutta upea kuulla tämä, että teet työtä, millä on merkitystä, rakkaudesta leipään ja työhön ja ihmisiin kohtaamisiin sieltä selvästi olin kuulevena, niin, ja sitten ennen kaikkea vapaa-ajalla, mitä tekee, niin ihan varmasti siitä voimaantunut. Miten sä oot ihan konkreettisesti hallinnut niitä omia mielenterveyden haasteita? Se on hyvä kysymys. Välillä tuntuu, että niitä ei vaikka niin kuin hallitsikaan, että monestihan vaikka, jos puhutaan vaikka pojista, niin pojat ehkä asetetaan semmoiseen muottiin, että pitää olla kova ja ei saa vaikka itkeä tai puhua niistä omista tunteistaan, mutta sitten kun oppii avautumaan ja pystyy niin kuin jollekin kertomaan niistä omista fiiliksistä, niin se on kaikista tärkeintä, että munkin ehkä tavallaan, miksi mulla kävi niin pahaksi silloin nuorempana mielenterveysongelmat oli se, että mä en pyytänyt apua tai uskaltanut pyytää apua, koska mä pelkäsin sitä, että mut tuomitaan vaikka hulluksi tai joskus, että niin kun toi on nyt nolla, koska silloin vaikka mielenterveysongelmia. Että meillä on ehkä liikaa semmoisia niin kuin tabuaiheita tästä niin kuin aiheesta ja mäkin kun olen puoliksi vietnamilainen, niin Aasiassa niin mielenterveys on tosi vahva tabu, että ei vaikka vanhemmilta saanut apua, kun he eivät pystyneet ymmärtämään, että mikä mulla vaikka on, kun on mielenterveyden kanssa ollut haasteita. Että kyllä niin kuin tässä niin kuin jonkinlainen ehkä niin kuin muutos myös yhteiskunnallisessa ajattelussa pitää saada, että me ei katsota vaan sitä, että jos joku voi huonosti, niin se vaan niin kuin jätetään yksin tai häntä ei niin kuin huomioida. Että kyllä kaikki niin kuin pitäisi olla semmoinen niin kuin elämä, että voisi olla mielekäs ja turvallinen elämä, että ei niin kuin ole yksin sitten niitä omia haasteiden kanssa. Just näin, onko jotakin, eli avun pyytäminen ihan keskeisenä ja juuri tämmöinen yhteiskunnallinen, varmaan semmoinen ihan asenteellinen suhtautuminen. Mun mielestä se, että niin kun me puhutaan avoimesti, että se on se avoimuus, mikä kaikista lähtee, että välillä niin kun ei tarvitse ehkä
jos mä vaikka puhun itse, niin mulla on ollut sellainen slogan, että mua ei tarvitse välttämättä ymmärtää, mutta hyväksyy kuitenkin. Että tavallaan hyväksyy sen, että ihmisillä on välillä niin kuin mielenterveyden kanssa on niin kuin haasteita ja sitten välillä niin kuin käydään siellä vähän matalalla, välillä käydään niin kuin huipulla. Niin kuin se kuuluu myös elämään semmoinen niin kuin tietynlainen vaihtelu, mutta sitten kuitenkin pitää oppia tunnistaa sit se oma jaksaminen ja sitten jos tulee liikaa niitä paineita, niin pitää myös muistaa, että missä sun raja menee. Että ei kuitenkaan haluta, että ihminen joutuu burnouttiin tai niin kuin, varsinkaan nuoret, että niin kun itse kun varsinkin koki sen burnoutin ja niin kun masennuksen tosi nuorena, niin mä koen, että se on ehkä myöskin auttanut mua siinä, että mä niin opin tunnistamaan ne omat rajat nykyään, mutta sitten toisaalta taas eihän kenenkään pitäisi joutua burnouttiin tai semmoiseen niin masennukseen, että siitä pitää niin pitää huolta kanssa, ettei tule semmoisia tilanteita, että vaikka opiskelijat opiskelee aamu 8 ilta 4 ja sitten on vaikka jotain harrastuksia, mitä pitäisi hoitaa tai muita velvollisuuksia, niin ei pidetä tätä maailmaa niin vakavana, että annetaan myös aikaa sille oman mielen niin palautumiselle ja myös sille ilolle, mikä tuokaa sitten sulle iloa, että olisi vaikka sit musiikin kuuntelu tai pyöräily tai salilla käynti tai lukeminen, niin pitää myös muistaa se, että ei tämä niin maailmaa pelkkää töitä ja opiskelua. Se on justiinsa näin. No mikäs Jimmy sulle tuo ilo? No tämä on kauhean olla myöntää, mutta musiikki varsinkin suihkussa ja mä tykkään pitää iPadin mulla aina suihkussa silleen, että ei siellä suihku sisällä, mutta mulla on niin vessassa aina iPad ja mulla on musiikkisoittolista siinä, mutta se on myös hyvä veden säästöön, koska jos mä tiedän, että yksi biisi on 3 minuuttia, niin mä en sit liikaa tehdä suihkussa kanssa, että kyllä niin musiikki on tullut mulle aina semmoista elämää, iloa ja ystävät. Just se, että pääsee niinku ystävien kanssa käymään vaikka ulkona tai viettää aikaa, niin kyllä niinku ihmisistä ja musiikista mä saan itse iloa. Ja just se, että on vaikka perhe, hyvin niinku perheläheinen ja näin poispäin, niin kyllä niinku perheystävät ja musiikki ja ehkä se ruoka kuitenkin, kun on niinku töissä kaupalla, niin se, että vaikka näkee jonkun asiakkaan ja hän kohtaa vaikka joku uuden tuotteen ja pääsee vaikka kertoa siitä tuotteesta tarinoimaan, vaikka mikä sen tuotteen tausta on, niin kyllä se tuo mulle aika paljon iloa, mutta ihmiset ja musiikki tälleen lyhyesti. Ihana ja tietenkin tämä sinun niin kuin hymy ja olemuskin on jo positiivinen. Kyllä. Kyllä. Hei, ja se sun oma jaksaminen, niin miten sä ylläpidät niin kuin sitä yleisesti? No, mulla on kaverit vähän vitsailla sitä, että kun Jim, sä oot aina töissä ja sä oot niin tämmöisissä järjestötehtävissä, että kun sä puhut tästä nuorten mielenterveydestä, niin miten sä itse omaa mielenterveyttä hoidat, mutta mä oon ehkä aina ollut vähän semmoinen jopa työnarkomaani, mikä on ehkä huono ja hyvä asia samaan aikaan, ja mä oon ehkä myös vähän semmoinen perfektionistikin, että me oltiin tekemässä työpaikan tämmöistä niin pikkujoulussa pastaa, ja mä sitten muistan, että mä siinä väsäsin sitä yhtä pastakuvioa pitkään, sitten siellä se ohjaaja mulle silleen, että täällä on selkeästi yksi perfektionisti talossa, ja mä oon silleen, no voi kiitos. Sitten työkaverissa silleen, että ei se ole liian kehu, että ei älä nyt liikaa. Että ehkä niin kuin, mikä se sun kysymys oli, mä aloin liikaa tai noin vaan. Niin, miten ylläpidät omaa jaksamista? Niin totta, miten mä ylläpidän omaa jaksamista. No, kyllä mä veikkaan, että paljon niin kuin ihmisten kanssa haluan tehdä asioita ja tykkään niin kuin ihmisten kanssa käydä, niin mulle tavallaan vaikka tämä järjestömaailma, niin se ei ole kauheasti edes työtä, vaan se on semmoista intohimoa ja intohimon paloa, mutta kyllä mä niin kun huomaan, että mulla on jonkinlainen sosiaalinen akku, että varsinkin jos on ollut 2 päivää vaikka töissä just kaupalla ja sitten on niin ollut kassalla töissä ja sitten on niin koko 8 tuntia just puhunut asiakkaille ja sitten pääsee kotiin, niin kyllä se sosiaalinen akku alkaa olla sitten vähän jo silleen, niin kuin, että jos sulla tulee vaikka asiakas bussissa vastaan, niin sä oot vaan silleen, että älä nyt, mä oon 8 tuntia just puhunut, mutta kyllä sitä jotenkin jaksaa ja kyllä mä niin kuin pyhitän itselleni päiviä, että vaikka joka sunnuntai, niin mä vaan oon kotona, katon mun lempisarjaa, en avaa mitään somea ja annan vaan niin kuin asian olla. Käyn ehkä kävelyllä luonnossa tai pistän vaan ne kuulokkeet korville ja musiikit täysille, semmoisissa niin kuin hyvissä ajoissa, ettei mene korvat rikki, mutta kyllä mä sanon, että antamalla aikaa itselle ja huomioin niin kuin sen, että on myöskin niin kuin sitä ystävää piiriä, kehen pystyy kääntymään ja että ei vaan niin kuin anna sen työn ja opiskelun viedä, että muistaa ne omat lempiasiat asiassa. Se voi olla vaikka just se kävely ulkona tai jonkun kirjan lukeminen tai vaikka uiminen tai mikä itselleen tuo iloa, niin tekee just sitä. Että se sitten tuo sitä jaksamista. Se on juurikin nämä sosiaalinen akku hauskasti kuvasit ja kuitenkin sanot sitten näitä burnout- ja väsymisasioita, koska ja kuitenkin mieleen liittyvät asiat on ihan sairauspoissaolon syytä ollut jo pitkän aikaa, että ei ole tuki ja liikunta. Eli asiat niin ollaan tosi niin kuin tärkeiden asioiden äärellä ja ihan siellä jo olet nuoresta pitäen ollut pitkään työelämässä. No miten sä ja kuulostaa jotenkin Jim siltä, että sä elät tosi omien arvojen mukaista elämää, vaan miten koet itse?
Kyllä mä koen, että mä elän aika omin niin mukaista elämää. Että semmoinen ehkä niin kuin, mulle tärkeitä arvoja on ehkä semmoinen niin kuin vapaus ja niin kuin elämän mielekkyys. Niin just se, että mulla on se vapaus tehdä mitä mä haluan, niin se on mulle kaikista tärkeintä. Ja se voi olla vaikka just se opiskelu, se voi olla vaikka se työnteko, se voi olla se, että niin kuin tapaa niitä ystäviä ja vaikka keskustelee jostain leivästä joku asiakkaan puoli tuntia siinä hyllyvälissä, jos innostuu tarinoimaan. Niin kun, asiasta on helppo löytää iloja ja sitten niin kun löytää niin kun niitä omia tähtihetkiä itselleen. Kyllä. Miten sä neuvosit vähän sitten semmoista henkilöä, vaikka nuorempaa nyt kun ollaan tässä genressä enemmän, niin löytämään sitä, jos tuntuu, että ei meinaa ihan löytää nyt sitä iloa, vaan meinaa alkaa olla enemmän synkempiä mollivoittoon. Miten sä neuvosit? Jep, no jos katsoo vaikka ihan niin kuin tätä nykypäivää, niin meillä on paljon somea ja uutisia ja me saadaan aika paljon niin kaikenlaista tietoa eri lähteistä meidän elämää ja mä veikkaan, että ehkä tämä niin tiedon paljous välillä saattaa aiheuttaa sen, että me aletaan ehkä niin stressaamaan liikaa asioista ja kyllä mä niin lähtisin siitä, että voisi tuosta kysymykseen liikaa tahinoimaan taas tässä. Niin, miten neuvoisit vastaavassa tilanteessa olevaa henkilöä, jos tuntuu, että nyt ei meinaa niin, sitä, ei meinaa niin hyvin olla huulilla ja vähän meinaa alkaa niin virta olemaan vähissä? No niin kuin mä aluksi sanoin, niin meillä on aika paljon semmoista niin infotulvaa ympäri maailmaa, tulee kaikenlaisia viestejä ja uutisia, niin kyllä mä ehkä niin mä annan aikaa itselle ja niin antaa niin mahdollisuuden pysähtyä. Jättää vaikka sen puhelimen ja sen TikTokin ja IG-live, eli katso niitä kissavideoita, mä katson ihan liikaa niitä kissavideoita siellä, lähetän niitä työkavereille. Mutta just se, että antaa aikaa itselleen, ja just se, että tyhjentää niin hetkeksi sen pöydän, että niin kuin, vaikka meillä on nämä kahvikupit tässä näin, niin kaikki me tiedetään, että sitä voi kaataa sitä vettä sinne koko ajan, mutta se valuu niin kuin se vesi sieltä sit pois. Niin antaa sen niin kuin tyhjentyä välillä, että sitä tarvitsee aina täyttää sitä omaa kahvikuppia. Että sama juttu ehkä omassa elämässä, että antaa sitä aikaa itselleen ja sitten myöskin pystyy niin kuin pohtimaan, että mikä on niin kuin sulle tärkeintä ja mitä sä oikeasti haluat tehdä elämässä. Ja kyllä mä niin kuin koen, että niin kuin kaikille niin kuin ystäville ja läheisille on tosi tärkeää niin kuin, pointti kaikkien meidän elämässä. Ja pidetään myös niin kuin aikaa heille, että nähdään omaa äitiä, isää tai veliä, serkkuu tai kaveria ja ystäviä. Että kyllä se niin kuin oma aika ja oma rauha on kaikista A ja O, että pitää sitten omasta jaksamisesta huolta. Että se oma aika ja oma tila, niin se on hyvä muistaa. Hyvä. Oma aika, oma tila, se on just näin. Ja niin erittäin hyvä metafora tämä. Onko sellaisia puoliksi täynnä vai puoliksi tyhjä? Kyllä. Niin en tiedä, onko pöllinyt se joltain fiksummalta, mutta saa käyttää. Joo, kyllä. No jos vielä sitten siitä sun omanlaista polusta, tasapainon työelämän, opiskelun ja vapaa-ajan kombinaation kanssa, niin herääkö nyt jotakin vinkkivitoista sitten siihen liittyen, mikä olisi mielen päällä hyvä jakaa muidenkin kanssa? No tällä hetkellä tuntuu, että omaa kannattaa aika täynnä, että ehkä nyt tällä hetkellä ei ole mitenkään mallioppilas siitä niin kuin omasta ajankäytöstä, mutta kyllä se on vaan se, että yrittää niin priorisoida sitä omaa elämää ja muistaakin sen, että tosi monesti puhutaan vaikka siitä, että opiskelijan polku on nimenomaan tämmöinen niin mä koen, että yhteiskunnan tämmöinen asenne on se, että peruskoulu, lukio, yliopisto ja sitten työelämään. Ja sitten niin 3 vuodessa 5 vuoteen ja sitten näin poispäin. Niin mä sanoisin, että meidän pitäisi ehkä tästä niin yrittää irtautua, että eihän kaikki meistä halua yliopistoon mennä, ei kaikki halua välttämättä mennä lukioon, on vaikka tämä ammatillinen puoli tai on tämä niin oppisopimuskoulutusmahdollisuus, niin annetaan niin kuin tavallaan ihmisten kulkea niiden omia polkuja, just sitä vapaata ja mielekästä elämää, että ei ole semmoista niin kuin yhtä muottia, mihin sun pitää mahtua, että hei nyt mun pitää 3 vuodessa hoitaa lukio loppuun, 5 vuodessa yliopisto-opinnot ja sitten mä oon maisteri ja etin jotain töitä. Pidetään niin kuin mielessä se, että jokaisella meillä on omat haaveet, omat niin kuin, tavat tässä elämässä mennä eteenpäin, että annetaan niin kuin jokaiselle se mahdollisuus päättää itse. Et mäkin just silloin, kun olin peruskoulussa, niin mä tavallaan elisin maailmassa, että lukio on ainoa vaihtoehto mulle. Mä menin lukioon, mutta sitten se jäi kesken, koska tuli niitä MT-ongelmia ja se ei välttämättä ehkä ollutkaan se paras mahdollinen paikka mulle opiskella. Niin just se, että annetaan niin kuin tilaa, rauhaa myös etsiä meille itsellemme se oma polku elämässä, vaikka just sen koulutuksen kautta. Se voi vaikka olla se oppisopimuskoulutus, mistä saa niin kuin työpaikan ja niin kuin koulutuksen samalla just se, että annetaan oma polku ihmisille, niin se on kaikista tärkeintä. Kyllä. No mistä Jim haaveilee, minkälaisia unelmia sinulla on? Kyllä se ehkä se ylempi korkeakoulututkinto tällä hetkellä on niin kuin plakkarissa, mutta kyllä mä haaveilen siitä, että
mä saan niin kuin toteuttaa itteni semmoisella tavalla, kun mä saan niin kuin olla. Se, että mäkin saan niin kuin elää semmoista omaa mielekästä elämää ja saan toteuttaa niitä omia unelmia vaikka tällä puolella. Mulla on totta kai se, kun on kaupalla töissä, varsinkin K-ketjulla, ei ole maksettu mainos, mutta haluan ehkä itse K-kauppiaksi ja sitten omaksi niin kuin olisi oma yritys. Mutta sitten taas niitä haaveita menee ja tulee ja sitten tavallaan niitä haaveita pitää vähän katsella ajallisestikin, että mikä vaikka on niinku ehkä semmoinen realistinen kanssa. Ja kyllä mä ehkä tällä hetkellä näen, että semmoinen niinku ylempi korkeakoulututkinto, vaikka taidenommitutkinto tai joku yritystutkinto tai joku vastaava, mitä niitä onkaan, nyt semmoisen kävisi eka ja sitten vaikka kävisi sen K-kauppaiskoulutuksen, että voisi hakea sitä omaa K-kauppaa, vaikka sit siitä lähtee vaikka yrittäjäksi, mutta niitä polkujahan on paljon. Et pitää vaan katsoa, mikä on itselleen niin se paras ja mieluisin. No niin, selvästi. Mutta unelmia on paljon ja kyllä niitä on hyvä, niitä on. Me tarvitaan unelmia, koska ne on myös sellaista elämän polttoainetta, että se, että se unelma voi olla pieni, se voi olla iso. Se voi vaikka olla se, että mä käyn nyt vaikka jossain kahvilassa hakemassa jonkun jäälaten, tai se voi olla vaikka se, että mä haluan vaikka oman kodin tai vaikka jonkun uuden työpaikan. Et pitää muistaa, että jokainen unelma on arvokas ja jokainen haave on yhtä tärkeä, että ei niitä voi myöskään niin laittaa mihinkään rankingiin, että tämä on niin top 1 tai top 2 tai top 3. Et pitää muistaa myös unelmoida tässä elämässä. Kyllä. Mutta hei, mikä sun unelma on? Pakko kysyä nyt takaisin. No niin, mikä minusta tulee isona? No, saa nähdä ammatillisesti, olen jo vahvasti keski-ikäistynyt, mutta kyllä mulla on opinnot imaisee mukanaan. Suutarin lapsella ei ole kenkiä, vaan miten se menikään, niin ratkaisukestä lyhytterapiaan tässä työn ohessa opiskellut, mutta on tyytyväinen siitä, että hieman lempeämmin, että kun vahva suorittaja itsekin puolessa välissä on menossa ja mistä mulla se kiinnostus myös heräsi, niin juurikin siitä myös omakohtaista kokemusta ja sitten kun teidän ihanien ihmisten ja opiskelijoiden, nuorten ja monen ikäisten monimuotoisten kanssa työskennellään, niin kun tuntuu, että tavallaan ne omat evät ole vähän niin kuin syötynä, niin on ollut erittäin mielenkiintoista tutustua itseeni ja samoin kuin totta kai sitten pyrkiä auttaa opiskelijoita ja asiakkaita. Tästä katsotaan sitten, että tuleeko semmoinen psykofyysis-sosiaalinen terapeutti, coachi, valmentaja vai jotakin ihan muultakin. Liikunnanopettaja minusta piti tulla, mutta kaupan ala imaisi mukanaan. On erittäin kiitollinen kaikista työpaikoista ja työvuosista. No mutta sä oot kyllä ihan oikeassa paikassa kyllä, että sen kyllä huomaa sustakin, että sulla olisi oikein drive ja intohimo tähän nykyiseenkin duuniin, niin jatkat vaan samalla mitalla. Mukava kuulla. Ja kuitenkin ne rajat on tärkeitä kyllä, ja sitten kun to-do-listoja ne näppärä tehdä, niin missäpä ne Hennan not to-do-listat on ja pidemmät uloshengitykset. Kyllä. Mutta hei, mehän saatiin muutamia kysymyksiä etukäteen, eikö totta, niin poristiin niistäkin tuossa Jimin kanssa. Otettaisiko tästä tämä ensimmäinen? Joo, kysy ihmeessä. Eli kuinka vanhempana tukea niin, että ei vaikuta liian tunkelevalle yliopistossa opiskelevaa omaa lasta, 24-vuotiaista nuorta aikuista, joka on jo muuttanut pois kotoa. Ja tässä on taustalla syömishäiriötä, ahdistuneisuutta yläasteella, joiden vuoksi käynyt aikoinaan vajaa 3 vuotta terapiassa. No ihan ehkä aluksi, niin ehkä sellainen omakohtainen kokemus tähän, niin kyllä mä sanoisin, että pitää antaa myös aikaa sille opiskelulle. Niin kuin mä sanoin, niin tässä yhteiskunnassa on sillä aina, että 3 vuotta lukio, 5 vuotta yliopistoa, niin ei se ole semmoinen niin kuin yksi muotti, mihin pitää kuulua. Että tuossa tilanteessa, niin kyllä mä yrittäisin ehkä jättää sen, vaikka kyselisin, että miten ne opinnot, miten koulu, niin mä ehkä jättäisin sen vähän niin kuin sinne taustalle enemmän, koska se kuitenkin luo sitä painetta, varsinkin kun se on vanhempi, joka kysyy sen kysymyksen, niin monesti me halutaan, niin kuin lapset halutaan niin kuin tehdä meidän vanhemmista ylpeitä ja että ne näkee, että meillä menee hyvin ja näin poispäin. Niin välillä on hyvä myös niin kuin antaa sitä tilaa ja rauhaa myös sille niin kuin omalle lapselle, että antaa niin kuin sen chanssin niin kuin itse, että se lapsi voi itse niin kuin päättää, että miten hänen niin kuin omaa elämää hän tekee. Mutta kyllä mä niin tuossa pyrkisin olemaan niin kuin mahdollisimman läsnä kuitenkin ja tukemaan ja kuuntelemaan. Se kuuntelu on kaikista tärkeintä, että silloin kun jos ihminen vaikka päättää avautua sulle omista huolistaan tai puhuu sulle, niin silloin sun tehtävä vaan kuunnella. Ja ei sun välttämättä tarvitse niin ymmärtää, mutta yrittää niin silleen hyväksyä sen ja tarjoa sitä apua. Ja just se, että me tarvitaan niin niitä mielenterveystaitoja jokaiselle, että oppii niin tunnistamaan sen, että miten me pystytään vaikka puhumaan toiselle, joka on vaikka niin kuin masennuksessa tai syrjäytymisriskissä
niin se, että tuossa kohtaa mä vaan niinku tsemppaamaan ja tukemaan sitä ihan perusarkea ja sitten en niinkään piikittele siitä koulusta, miten ne opinnot, vaan enemmän keskittyy siihen enemmän siitä iloihin ja kannustaa niiden ilojen kautta siihen opiskeluun. Että ei semmoista turhaa stressiä pistetä nuorten harteille. Kyllä, itse ehkä komppasin kanssa, että sen takia tämä ratkaisukeskeisyys muakin puhuttelee. On muitakin terapiamuotoja ja mindsettejä, mutta se, että kun hyvin tyypillisesti lähdetään ongelmia vatvomaan ja on yli sukupolvia sitä, että mistä se johtuu, kuka teki. Vaan hei, mitkä asiat on hyviä, miten sä pystyt tuomaan niitä lisää, tai sitten kun on niitä haastavia ongelmatilanteita, niin mikä sua auttaa siinä pärjätä. Miten sä kuitenkin oot pärjännyt siinä, että mistä sä kuitenkin ammaisit sitä voimavaraa. Ja ei jäsi yksin pyytää apua. Se on helppo sanoa, mutta ehdottomasti siihen suuntaan. Sitten, että millä puhuu. Että puhuu sitten enemmän, ei puhu sitä ongelmasta, vaan toisinpäin. Jos on vaikka esiintymisjännitys, niin puhuu rohkeudesta. Kyllä. Ja kyllä mä tuohon vielä lisään sen, että eihän kenestäkään meistä näe ulospäin, jos meillä on jonkinlaisia haasteita. Et selkeästi, jos sillä on ollut syömishäiriöä tai jotain muuta, niin ikinä ei tiedä, että onko jotain muutakin huolta. Et sen takia se kuuntelun taito on tosi tärkeää, se ymmärtämisen taito. Et mä lähtisin siitä, että just kuunnellaan toisimme ja pyritään semmoiseen avoimuuteen. Et ei pidetä mitään salaisuuksia, että kuitenkin kaikki salaisuudet kuitenkin kuormittaa henkisesti niin paljon, että pyritään siihen avoimuuteen ja tsemppaavaan asenteeseen, että positiivisuuden kautta ja semmoisen kannustamisen voimalla eteenpäin. Kyllä, se on just näin ja eteenpäin se luo sitä voimavaraa. Kyllä. No sitten meillä oli lisää kysymyksiä. Ja jos on ahdistuneisuushäiriö ja kaikki ylimääräinen vetää tosi helposti akuutin ylikuormittumisen ja kohtauksen puolelle, miten tästä voi keskustella oman ohjaajan kautta opettajan kanssa ilman häpeää? Se, että sä avaudut jollekin, niin se ei ole yhtään häpeällistä. Se, että se on oikeastaan rohkeata. Se, että sä pystyt jollekin jakamaan sun huolia tai asioita, niin silloin sä oot voittanut semmoisen tietynlaisen rohkeuspalkinnon. Sitten ei tarvitse yhtään häpeä sitä, että on vaikka jonkinlaista ahdistuneisuutta tai jonkinlaista kuormitusta. Jos sulla selkeästi on tilanne, että opinnoissa vaikka deadlineit pukkaa, monta kertaa sullekin mä laitoin viestiä, että nyt on vähän liikaa hommia, että nyt jos sais pari päivää dedistä siirrettyä, niin se auttaisi mua. Ei ota liian vakavasti sitä elämän polkua ja kuitenkin ottaa semmoisen, saa suorittaa, mutta sitten ei liikaa, että sitä ei tule sitä semmoista stressiä, että silleen omalla tyylillä ja just se, että mitä mä sanoin, että ole rohkea oikeasti puhu, koska opettajien tehtävä ei ole tuomita, vaan nimenomaan auttaa ja opettaa. Ja kyllä se, että tässä yhteiskunnassa tarvitaan semmoista muutosta siihen, että jos on jotain ahdistuneisuutta tai stressiä, niin sitä ei tuomita tai katsota sivusilmällä, että toi on jotenkin huonompi kuin minä. Että sä oot vahva silloin, kun sä pystyt puhumaan. Ehdottomasti tälle kysyjälle, niin mä sanoisin, että sun kannattaa puhua. Että ehdottomasti puhut niistä omista ongelmista, ja tai siis ei ongelmista, vaan haasteista. Ja annat sen opettajalle mahdollisuuden ymmärtää ja auttaa sua. Ihan varmasti ymmärretään ja ihmiset kohdataan aina ihmisinä. Ja sopivasti Kyllä. mailaa purjestaen urheilutermiä lainatakseni, kun viittasit Kyllä. vähän siihen. No vielä on 2 muuta kysymystä. Onko helpompi opiskella mielenterveyshaasteiden kanssa oppisopimuksilla kuin tavallisesti? Se ehkä riippuu ihmisestä, mutta mulle se oli helppoa, että oli työ ja opiskelu samassa. Että se oli tavallaan 2-in-1 package, eli avaimet käteen periaatteella. Että siinä on se työ pääasiana, että siellä työssä oppii ja sitten on niitä lähipäiviä ja niitä etäpäiviä. Että kyllä se enemmän se työn kautta, mutta mä veikkaan, että se, että kun on oppisopimuskoulutus, niin se auttaa ihmisiä myös pysymään yhteiskunnassa mukana, että ei tule syrjäytymisestä siitä, että sulla on työpaikka, missä olet töissä, sulla on se pomo tai läheisihenkilö, joka sua sit ohjaa siinä opinnoissa eteenpäin, tuo sulle sen koulutuksen, niin mun mielestä se on vaan win-win situation meille kaikille. Me tarvitaan lisää oppisopimuskoulutuspaikkoja. Mun mielestä kaupalla on huutava pula osaajista, niin näitä vaan lisää. Ja se on aika tuntematon tapa opiskella tämä oppisopimus, että kyllä se vaatisi semmoista yleistä keskustelua lisää ja semmoista tietoisuutta lisää. Juurikin näin. Ja sitten viimeisenä ennakkokysymyksenä, voiko kirjolla olemisesta sanoa ääneen opiskeluissa vai kannattaako vaan maskata ja olla hiljaa? Kirjoilla mä nyt ihan oikein hifannut, mutta toi maskata veikkaa sekä siihen, että puhutaan siitä, että haluttaisiin vähän peitellä niitä omia vaikka huolia ja vaikka ahdistuneisuutta tai mielenterveysongelmia, niin aina kannattaa puhua, kannattaa olla aina avoin, että ei kannata esittää mitä ei ole, että ole oma itsesi
Ja kyllä niin kun, silloin kun sä hyväksyy niin itsenäsi ja voit olla itsellesi rehellinen, niin sä pystyt sitä kautta olemaan se paras versio itsestäsi. Että aina kannattaa olla avoin ja puhua, jos on jotain mielen päällä, niin kyllä aseta ne tuppaan järjestämään. Just näin, ja aikaisemmin mainitsit sen rohkeuden, että se on totta, kyllä. Että kun sen tunnustaa itse ja tohtii sanoa ääneen, niin kyllä. Ilman muuta. Mutta hei, meillä tässä aikaa mukavasti vierähtänyt. Otettaisiko tähän loppuun sellainen, että Jim, mistä sinä olet kiitollinen? Kyllä mä oon kiitollinen siitä, että mä saan elää tätä elämää just sellaisella tavalla, kun mä haluan elää. Että se, että mulla on niin kun se mahdollisuuksien tasa-arvo, että mä saan tehdä, mitä mä haluan tehdä. Mä saan olla ihan mahtavassa työporukassa. Mulla on ihan mahtava työpaikka ja lähiesihenkilöä kanssa. Mulla on ollut mahtava opiskelupaikka, mistä mä oon saanut paljon intoa. Mulla on paljon hyviä ystäviä ympärillä. Että kyllä se on se, että saadaan elää tämmöisessä vapaassa maassa ja vapaalla tavalla ja on niitä mahdollisuuksia mennä eteenpäin, minä haluaa. Ja se, että muistaa vaan unelmoida. Että meillä on myös unelmoimien niin kuin vapaus, että se tuo iloa elämään. Niin kyllä mä oon kiitollinen tästä ihan omasta asiasta ja omasta ehkä niin kuin polusta, että jokaisella meillä on oma tarina ja se tarina on yhtä tärkeä kuin joku toisen tarina, että ei kannata yhtään niin kuin lähteä itseään niin pistämään alaspäin, jos on vaikka ollut vaikka koulupudokas tai on vaikka silleen, että ei ole vaikka jotain tiettyä suuntaa elämässä nyt tässä hetkessä, niin kyllä se aina löytyy. Ja just se, että muistaa vaan kannustaa itseään, niin se on kaikista tärkeintä. Hyvä. Kannustaa ja kehua itseä ja taputtaa olla. Kyllä. Hei, lämpimästi kiitos Jim. Hei, kiitos tästä kutsusta. Ei muuta kuin voidaan hyviä iloa ja onnistumisia loppuviikkoon ja kevääseen. Kyllä, ja oikein hyvää opiskelijoille mielenterveysviikkoa kaikille. Ja muistetaan se, että jokainen meistä on arvokas ja jokaisella mieli voi välillä myöskin järkkyä, mutta joka päivä kun vaan muistaa pitää semmoisen positiivisen asenteen ja löytää niitä elämän pieniä iloja, niin sillä pääsee pitkälle. Et muistakaa unelmoida ja muistakaa löytää se oma suunta, vaikka sitten opiskelun tai työnteon tai vaikka harrastamisen kautta. Kiitos. Kiitos.